melko lumihommat, että pääsi edes tänne Pariikolle. Lähdetään tekemään lumitöitä. Nyt mä muistin, että mun piti tehdä tuohon vehkeeseen. Aika monesti joutuu nostelemaan niin pimiään paikkaa, ettei näe mitään. Niin semmonen akkukäyttöinen kamera. Olisiko se aika helppo, sen kun laittaa tuonne ja akun kiinni ja menoksi. Näistähän se pitää rakennella. Mä olin kurottaja joskus, mutta ei se toiminut siinä. Liian huono tuo antennisysteemi. Mutta kokeillaan tuossa. Joo, mä oon olikohan pari vuotta sitten miettinyt tämmöstä kaikki, jos otetaan vaikka tuo puolikas ja siinä on leviäkuljetus, niin siihen vaan kiinni vaikka magneetilla ja näyttökin on akulla, jos haluaa. Tai kokeillaanpa tuolla, niin ainakin syttyi tuohon no-signaali. Vielä kamerakin. No niin, siinä on näyttö ja vähän kaikuu, kun siinä on tuossa on mikrofoni. Katsotaanpa kuinka kaukaa tämä ottaa. Näkyyhän se kuvaa tuolla. Joo, tämä viikko onkin uppouttu tuohon yhteen projektiin. Vähän koittanut saa selvää, että mitä mä oon. Mitä kaikkia mä oon siihen tehnyt. On niin monimutkainen, että joo, vähän siihen mennyt aika, mutta pistetään tästä nyt tämmönen viikon pikkukooste. Kunhan tässä rupeaa sitten vähän vilkastua, niin ruvetaan laittaa taas videottaa. Mutta voi laittaa kommenttia tuonne, että haluaisitteko te nähdä jotain videoita tai tämmösiä. Ja mistä vois tehdä video yleensäkin. Hyvissä ajoin työmaalla, eipähän ainakaan ikinä myöhästy. Joo, kipsilevyä siis. On siinä kantaminen, siinä olisi vielä 3 lampua.
Pitäisköhän tehdä tämmönen kurottajan pystytyskin. Ja vähän tätä, että miten kannattaa tehdä, kun ollaan työmaalla. Meillä on nämä pyörivät piikit, niin näillä on kyllä kätevä tehdä vaikka ja mitä. Eli tässäkin sivulle päin nostetaan, niin etujalakoilla enemmän pystyy. Ja kun kääntää piikit, niin ne on pikkusen sillain. Mulla ei ole kippaavia piikkejä, jotka voi näinkin tehdä. Joo, tässä vehkeessä ei ole lisähydrauliikkaa, että napilla sais painettua sitten joko piikkejen kavennus tai levennys. Tai sitten on niitä piikkejä, jotka pyörii ja vielä voi sivulle päin kipata näin. Muutenhan se ei onnistu, se vaan kippaa näin päin. Tämä on Manitou 2550, eli 25 metriä puomia ja 5000 kiloa nostaa. Toki painaa se 1,5 tonnia. No piikit painaa aika paljon. Selvisi muuten se kaukosäädiongelma siihen kurottajaan. Eipä sitä olisi muuten nähnyt muuta kuin tietokoneella. Ja siellä oli tuolla näytön takana Ekulta laitettu joku johto kiinni, mikä ei saa olla kiinni, että se antoi väärään paikkaan virtaa. Ja kun just niitä ei vissiin niin näy tuissa sähkökuvissa, niin vaikeapa sitä on tietää tuommoisia. En vaan tiedä mitä loppupäivä tehdään. Kello pikkusen yli 9 ja koko päiväksi oli tilattu koneen. Niin se oli siinä. Lähtäpä käymään syömässä ja sittenhän pitää hypätä toiseen koneeseen taas ja käydä tuolla tehtaalla puottelen taas jäätä vähän. Kyllä mä vähän luulen, että tämä vuosi tulee olleen tämmöstä hyppäämistä joka koneen välillä. Onpahan töitä, mutta kunhan olisi niitä ylitöitäkin, niin sais vähän tienattua. No niin, lähdetäänpä toisella koneella. Joo, kyllä tänne tehtaallekin saa aina tehdä noita koulutuksia. Kavetaanhan kortti esille, niin päästään sisään. Siellähän niitä on jääpuikkoja, vähän puottaa alas. Joo, pitkältä matkalta joutaa ottaa jäät pois, niin siirrelläänhän koneet. Joo, ukkelit lähti kahville, niin juokasin tuossa itekin kahvia. Nyt lähdetäänkin sitten tuonne eri paikkaan, tarvii suodattimen naamalle. Vähän hajuhaittoja, niin kävästäänhän vielä siellä. Tää kyllä menee ylitöiksi, mutta se on helvetin hyvä homma. No niin, sehän oli siinä.
Kellokin on jo 3. Sopivasti päivä tää. Ei kyllä haittais, vaikka tulisi vielä joku keikka. Niin Joo, aamulla näytti vielä, että olisi huomenna kurottajakeikka. Mutta nyt kun tuosta lähti ja katteli, niin eihän se ollutkaan enää kurottajakeikka. Se oli nosturikeikka. Tai no siellä oli 2 nosturikeikkaa. Ensin käydään toisessa paikassa ja sitten mennään taas tonne tehtaalle. Siihen ihan viereen missä kävin, niin nosturilla. Joo, tämmöstä tuli sitä lihasta. Tämä murenee ihan pikkupalloiksi. Aika kuivaksi meni, niin tehdään kasti. Aika hiljasta on näiden videoiden kanssa, mutta pistetään heti kun rupeaa tulemaan. Tää nyt ruveta tekemään tuossa yhdestä lapsuuden ystävästä niin muistovideo. Kukaan muu ei ehdi tai ei osaa, en tiedä. Joo. No, katsotaanpa huomenna taas. Joo, tässä tekemässä tekoälyllä näitä videoita. Mulla on semmonen yksi projekti tosiaan. Mutta tämä on pitkä prosessi. Joo. 3 videota päivässä voi tehdä 8 sekuntia maksimi. En tiedä. No, mutta tästä sitten jossain vaiheessa ehkä lisää, mutta katsotaan tätä. Tuotapa ilmanpaine tuosta emännän autosta. Tuo takarengas näyttää niin tyhjältä, niin tämä. Milloin mä tein tähän sen uudet akut tai patterit. Ja hyvin oli vieläkin virtaa. Vähän meni takarenkaisiin ja laitaanhan täyteen. Viikon viimeinen työpäivä. Nosturikeikkaa ja ois kyllä helvetisti tekemistä, mutta taian riippasta kännit. Ja tähän pitkästä aikaa tällä 60. Verran pölisi, että peruutuskamerasta ei kyllä näe mitään. Joo, laattaa ja suurmuottia. Sitten tähän varjopaseen päälle, niin jalan päältä jalan päälle. Joo, nämä työmaatkin, ne on aika paljon kiinni mestarista, että minkälaisilla asenteilla se on siellä ja työmiehet minkälaisilla asenteilla. Jos niinku mestari on hyvä tuulinen ja näin, niin on se paljon mukavampi mennä niinku työmaalle ja ruveta hommiin. No, laski paljon. No, nostapa puomina. Hyvä, laskepa siitä koukulla. No, hyvä.
Se oli siinä. Lähetäpä seuraavalle työmaalle. Tää ruveta soittelemaan, että joko sinne sais mennä. Täällä ei laitettukaan yhtä laattaa, niin pääsi vähän aikaisemmin. Joo, tämähän näyttää hyvältä. Ei muuta kuin suoraan tuonne tehtaalle ja tätähän pääsee ajoissa kotiin. Jos ei nyt jotain muuta tuu vielä. Joo, vetähän ruokataukokin, niin ei tässä jouva syö. Tässähän joutuu ihan lumitöihin. Joo, vähän telineosia tuolta. Pari nostua ja sitten on hyvä. Hukataanhan kaikki puomit sataas. Ei muuta kuin vehkeet kassa ja kotia. Hori! Kotia. Hori! Kotia. Hori! Lähde juomaan maitoa ja mehua. Hori! Maitoa ja mehu. Hori ja viino. Maito. Hori! Joo, semmoista se on. Kaverilla olisi tänään kyllä synttärit. Hirviänä olisi hommaa, mutta tässä se joskus vähän rauhoittua ja ottaa sille rennosti. Joo, taas on rikki tämä. Vasta vaihdettiin. En tiedä mikä täällä aina menee. Alkoin tuo, mutta no onneksi on varalla yksi vielä. Tää on se korin tunnisti. Tai tuo puomin päätunnisti, joka tunnistaa kaikki työkalut. Oi perse. Onko tämä jäätynyt maapalloon kiinni tää mun auto? Eihän mä pääse pois töistä. No, kokeillaan lähtisikö tässä. Pari kaljaa pitää hirviä määrä. Patonkin syödä. No niin. Hakkaat itse sillä patongilla niitä saatana. Ai saatana, mulla on joku piikki tuolla jalalla sisällä. Eihän tältä päästä. Ai vittu tää pistää. No, kyllä mä parin päästä. 2 sai halvemmalla kuin 1. Kun täällä sattaa vettä ja lunta ja paskaa ja vituttaa kaikkia suomalaisia tämmönen vitun sade. Siinä on vähän rapulamättyä.